Moikka vaan kaikille, Metsi on Olli verso 15 ja tänään me pelataan Good.iossa vähän parkouria. No ei muuta kuin voitais aloitella. Me pelataan tänään näitä helppoja kenttejä. Mut mä en oo siis mikään hirveen hyvä parkouris. Mut kyllä mä nyt vähän tällään parkouria saan pelaa. Mut mä en oo todellakaan mikään hyvä parkouris. Mut joo, tää Good.io on semmonen palvelin, että täällä on erilaisia pelimuotoja, kuten Speed Prison ja tää parkouri, DTM. Niistä mä selitän vähän myöhemmin, mut tässä videossa voidaan vetää jonkun verran näitä helppoja mappeja. Täällä on näitä uusiakin mappeja. Tullut hetki sitten. Täällä on siitä kohta varmaan jo viikko, mut ehkä ylikin. Mut mä nyt mietin, että voitais vähän tätä parkouria pelaa. Ja mun näppäimistä sit kuuluu näissä videoissa, että mä en vois sillä oikein mitään ja miten mä en osu tähän. Okei. Kuten näette, niin tässä mapissa mä en oo todellakaan hyvä. Tää on aika uusi mappi. Ja sit seuraavan alppiniityt vissiin. Jos luin oikein. Mut joo, toivottavasti tykkäätte meitä videoista. Näitä ei oo, kun en mä tiedä. Ei mitään tietoa paljon näitä on, mut muistakaa painaa tykkäystä ja tilatkaa kanavaa. Se olisi mukavaa. Jos viittisitte niin tähän, mut niin. Mut ei miten mut mä en oo siis todellakaan hyvä parkouris. Et niinku kuten nyt näette, niin en oo mikään hirveän hyvä. Meillä on äsken Baby Step 2. Mut siis näitä videoita tulee, en mä tiedä, näitä tulee joskus. Kun niinku teen videoita just lomalla, viikonloppuna ja tällainen. Tää on ellei mulla on jotain poikkeuksia ja sitten mä ehkä mä tästä pitää päin. Mut ei mitään. Nyt mä menin kyllä ohi. Hei. Noin. Jos mä sun ketjun, niin miten mä kuolen? Tää on 5 blokin hyppy. Näissä 5 blokin hyppyissä mä en onnistu kyllä. Okei, ja tätä on vähän mahdoton tää, mut tää niin mulle. Mut siis näitä videoita tulee joskus. Ja toivottavasti tykkäätte Metsin contentista. Mä koitan tehdä mahdollisimman hyvää sisältöä. Ja sillä, et mut joo, mä todella toivon, että te tykkäätte mun contentista ja ei mitään mä teen. Mut ei. Mulla on videon kuvaushetkenä taitaa olla 8 tilaa ja ehkä. Tai sit on enemmän.
kiitos kaikille tilaajille. Te ootte tosi hyviä. Niin. Mitä? Mut mä todella toivon, että te tykkäätte mun kontentista ja niin. Ja niin, tässä piti tehdä noin. Mut niin, että toivottavasti tykkäätte mun kontentista sillä. Mut mä oon alkanut pelaa näitä parkour-mappeja jonkun verran. Mä haluan vähän kehittyä tässä parkourissa. Mä pelaan Minecraftia ja siis mun main handi on vasen. Et no aika suuremmalla osalla YouTubettajista ja bla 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 tällä. Niin on main handi oikea, mulla on vasen. Hei. No, ja niin, toivottavasti ette häiriinny. Voitte pistää tähän videoon vaikka kommenttiin, että vaihda käsi oikeaksi. Ja sillä, niin jos te haluatte, että mä vaihdan käden oikeaksi, niin se on ok. Kyllä mä oikeallakin kädellä saan pelaa. Mut, niin. Et mä en kyllä tiedä, mä oon nyt koko video jotain jäpännyt, mut mä oon siis nyt tällä hetkellä aika pieni YouTubettaja, et mulla ei ole paljon tilaajia. No 8 on se mulla aika paljon, mut ei jollekin kuten Lakolla. No sillä on varmaan kohti jo 1 miljoona tilaajaa. Et silloin ihan hemona näitä tilaajia. Ja sillä, et kyllä te tiedätte, ja niin, tää jääluola on vähän vaikea. En mä vaikeaksi tätä ehkä sano, mutta mä en osaa pelata tätä. Kyllä te varmaan tajutte, mutta niin. Et mä en oo mikään hyvä parkourissa, etenkin just tämmöisessä jääparkourissa. Mitä mä just teen. Mut te varmaan tiedätte tän niinku ylläpitäjät, tai no ylläpitäjät, niitä on aika monta. Mut yleisimpiä niistä taitaa olla Avaruus, UGIM, Jyksedi. Niin, siis millä on toi punainen huutomerkki. Tuolla on, jos katsotte tätä, niin taideteoksella on vihreä huutomerkki ja niillä, kellä on niinku punainen toi, niin sit ne kuuluu niinku ylläpitäjiin. Ja sit vissiin, kellä on toi vihreä, niin sit ne kuuluu vissiin pelkästään vaan sisältötiimiin. Mut joo. Mulla on siis toinen on kuu, et en mä tiedä mitä mä oikeesti jäppään, mut niin. Et te pistäkää vaan niinku vaikka tähän videoon kommenttiin, että mitä videoita haluaisitte nähdä. Ja sillä ei mitä mä teen. Niin, että voitte laittaa just kommentteihin jotain videoideoita. Ja sillä ja niin, ja sitten mikäs toi tekijä Kuusio, DC Kuusio Kolavainen, okei. Mut mä en siis oo mikään kokenut videon tekijä. Mä en yleensä näitä videoita editoi, ellei nää mene niinku nappiin ja näistä ei tarvii editoida. Niin okei, mä en jaksa enää tätä peliä. Jääluolasta mennään pois, mä en jaksa sitä.
jäätelökesä. Niin kuvataan tää mappi. Tässä mä oon ihan surkea. Mut jos mun kommentteihin tulee esim. Jotain iso YouTubettajia, niin kiitos teille, että olette löytänyt mun kanavan, mutta tuskin kukaan iso YouTubettaja löytää tiensä mun kanavalle. Ja niin. Mut niin. Et ei. Niin, että mä tuun tekemään varmaan Speed Prisonistakin videoita. Ja sillä. Mut otetaan kirjasta. Otetaan varmaan vielä joku ehkä 5 mappia. Kyllä mä ehdin ihan hyvin jäppää kaikista. Niin sitten Sitten. Mut joo, mä en oo mikään kokenut videon tekijä. Niin. Ja sitten silleen niin, että mitä mä oikeesti jäppään. Tää koko video on ollut parkouria ja jäppäämistä. Juu. Et sitten niin. Oikeesti mä oon tosi huono parkourissa. Mut voi. Eli mä oon siis läpässyt nää. Mut niin, että mulla riitti tästä mapista kaikki. Mä en jaksa enää. Ottakois pikku hetki. Jatketaan. Tää on tää kirsikka. Ei. Miten mä oon näin huono parkouris? Voiko joku kertoa mulle? Mut siis saatte kommentoida oikeastaan mitä haluatte. Ja niin. No, ette nyt ihan mitä haluatte, mutta kyllä te jotain saatte kommentoida. Mitä mä teen? Kuten huomaatte, mä oon tosi huono parkkourissa. Nyt menisin lipsahtaa. Kyllä mä niinku joillekin voin näyttää tosi hyvältä parkkouraajalta, mutta jos katsoo jotain niinku pro-parkkouraajia, niin mä oon 1/4 niitten tasosta. Mut silleen niin. Mut siis toivottavasti ette häiriinny kun mun näppäämistä ja vissiin toi hiiri kuuluu videolla. Et mä en sille mitään voi. Ellei mä teen jotain mitä mä en osaa. Mut niin. Että niin. Et mä en oo mikään hirveä YouTubettaja ja sillä mä voin näyttää muuten mun skinin ihan läpikotaisin, jos te haluatte sen vielä nähdä. Et se on niinku tämmönen. No edespäin se olette nähnyt sen jo varmaan aika monta kertaa. Mut sit takaa se näyttää tältä. Mulla on tommonen viitta. Tommoset hiukset ja joo, ei muuta. Vedetään vielä, en mä tiedä. Äsken, mikä meillä oli äsken? Kurpitsalyhyyttä. Ei kai, en mä tiedä. Tää oli meillä äsken.
Kun maailmanpallo oli äsken. No voi mulle. Sitten tää lahjat. Tääkin on vissiin uusi parkour-mappi. Mä oon tätä Good.io parkouria nyt jonkun verran pelannut. Ja no, tiedätte, että sitä Speed Pressionia mä oon pelannut. Sitä mä pelaan niinku vissiin eniten. Mut joo. Niin, vedetään varmaan tämän jälkeen vielä yksi mappi ja sitten lopetellaan video. Mihin mä oon menossa? Aloitetaan tää uudelleen. Niinku, mikäs tää? Arvoisat VIP-jäsenet, event alkaa 5 minuutin kuluttua. No mitä? Katsotaan event tai klikkaa tästä. No kai me nyt tätäkin voidaan vähän ottaa. Vähän voidaan ottaa tätä. Eikö se joku 20 minuutin video joku ihan validi? Eikä enää kaikki eventit on nykyään jäseniä. Ei. Yeah. Mitäs? Onks tää pikapelit vai joku erillinen? Vähän niinku Britkes, mut ei Britkes onneksi. Mitä? Ihan sama. Mut ei kattokaa, tässä on tää, tää on hallinto. Sitten on sisältötiimi. Tässä on se punainen huutomerkki, mikä ikinä onko. Onneksi ei Britkes laittaa apteekki. Mä teen tästä jonkun arvoiset viipiä. Event alkaa 5 minuutin 5 minuutin kuluttua. No sitten on sellainen, että pikku hetki. Tää video oli tässä, joten moi!